Moikka, me ollaan täällä Kangassalla, Linnanmaan Harrin tilalla, katsomassa kaurakasvustoja. Mites sä oot kylvänyt tää joskus silloin? Tää oli toukokuun puolivälin paikkeilla ja oli kynnetty peltoja ja perinteisellä tavalla tehty. Ja tää itse asiassa varmaan niin kun yksi parhaimmista kaurapelloista, mitä nyt tänä kesänä on nähnyt, että hyvin kasvaa, kun katsotaan. Ja mitä sä oot tähän nyt ruiskuttanut vastikään? No tässä oli pari päivää sitten on ajettu, niin rikakasvitorjunta ja sitten on kirvat torjuttu desiksellä ja sitten on vähän lehtilannoitettavia joukossa ollut sitten siinä mukana. Ja nyt kun tätä kauraa katsotaan, niin tämä on siis tosiaan tullut lippulehtiasteelle. Ja periaatteessa sit lippulehtiasteelle enää niin ei oikeastaan sit kasvunsääteitä silleen enää suositella. Ja rikat toki nyt tästä sit onkin torjuttu ja lehtilannoitteet. Ja yksi sitten, mikä kauralla on se, että et tekisi sen tautitorjunnan tämmöisille hyville kasvustoille. Kannattaa tehdä ihan sen takia, että saataisiin sitä jyväkokoa ja hehtolitrapainoa, niin kuin laatutekijöitä, mistä sitten toisaalta maksetaan, niin kasvatettua. Kun tämä tulee röyhylle, nyt kun se on lippulehtivaiheessa, siinä menee semmoinen 2-3 viikkoa suurin piirtein, että se röyhy on sitten niin kuin kokonaan ylhäällä isona ja alkaa kukkimaan, niin sitten tekisi prosaroruiskutuksen puolesta litrasta ylöspäin sen mukaan, että jos vielä sitten saadaan sateita, niin silloin se niin kuin fusarium sieni sitten itää helpommin ja levii sinne tähkylöihin, että säätää sen ainemäärän sitten sen mukaan, että mikä keli on. Mutta ajoittaa se sinne röyhylle, niin saadaan se jyväkoko. Ja sitten toisaalta just se, että saataisiin sitten vaikutus siihen, ettei se fusarium ja ei tule niitä toksiiniongelmia. Niin tämmöisellä reseptillä varmaan sitten eteenpäin. Okei, ei mitään, täytyy tutkia tilannetta. Niin.